Mitä valmiuksia tämä koulutus antaa? Tämä antaa niinku valmiudet valokuvaajan töihin esimerkiksi niinku mainostoimistoon tai lehtiin tai muualle, missä tarvitaan valokuvaajan taitoja. Joo. Mitä kaikkea täällä opiskellaan? Täällä opiskellaan niinku miljöövalokuvausta, henkilövalokuvausta, sitten studiossa työskentelyä, digitaalista työskentelyä tietokoneella ja muita tämmöisiä sosiaalisia taitoja joita, ja tietoa, mitä valokuvauksessa parissa tarvitsee. No onko opiskelu ollut sellaista kuin odotit? On, että on ollut oikein mukavaa, että olen tykännyt tosi paljon ja oppinut samalla paljon. Mikä saa hakea tähän koulutukseen? Mä oon aina rakastanut valokuvausta ja ajattelin, että nyt olisi aika sitten päivittää myös tutkintoa, että saisi valokuva- ja ammattitutkinnon tästä samalla sitten papereihin. Että voi sanoa ylpeänä itseäni olevansa valokuvaaja sitten. Joo. Onko sulla jotain aiempaa alaan liittyvää koulutusta? No, mä oon tuossa Kemi-Tornion ammattikorkeakoulusta kuvataiteilijaksi valmistunut. Siinä on sitten sivuuttaen ollut vähän valokuvajuttuja, mutta täällä on pystyy paneutumaan suoraan sitten tähän valokuvaan arkeen. Joo. Millaiselle tyypeille suosittelisit tätä koulutusta? No semmoiselle, jotka haluaa haastaa itseään kuvaajina. Täällä nimittäin saa niinku sitten vähän niinku sitä lisäpotkua persuuksille, että tulee kuvattua ja sitten haluaa kehittyä, niin semmoiselle ehdottomasti tämmöinen on hyvä. No, kuinka paljon sulla oli ennestään kokemusta valokuvauksesta koulutuksen kulkuun? No mä oon aloittanut joskus yläasteikäisen, että on, voisi sanoa yli 10 vuoden melkein intohimo valokuvasta kohtaan. Okei. Tarvitseeko osata jotain hakeessa? No pitää osata valokuvata, että pitää osata tehdä mielenkiintoisia kuvia ja täällä sitten jatkokehitellään sitä, että miten saat vielä parempia kuvia. Mm. Millaisia eri työtehtäviä sitten voisi ammattilaisvalokuvaajana päästä? No, valokuvaaja voi toimia niin kuin yksin, että tekee erilaisia keikkoja, hääkuvausta tai tuotekuvausjuttuja. Sitten voi myös lehtiin ja muihin tämmöisiin projekteihin. Ja se on aika rajaton loppujen lopuksi, että missä sä voit käyttää niin kuin valokuvaa. Että tää niin kuin antaa hyvän pohjan sille, että missä sä voit sitten kuvata. Mikä tässä on ollut parasta? No, tässä on ollut parasta niin kuin nämä ihmiset ja tämä koko koulutusaika. Että tässä ollaan kuitenkin niin intensiivisesti tämän valokuvauksen kanssa tekemisissä, että siitä tulee niin kuin arkipäivää ja sitten nämä viikonloput, että saa kokoontua porukalla ja katsotaan kuvia ja jutellaan ja sosialisoidaan, niin se on niin kuin parasta tässä.